terveystöä ja täytyy kyllä sanoa, että aika vahvasti kaljattaa. Sattua riittää kaikille. Palat tulee meille, saatana! Auta! Mitä Sokke tekee täällä? Bonjour, Sokke perkele kat! Voi vittu! Vittu katumaan sit saatana! Pakka helvettiin tätä perkele vittu helvetin vittu kun ei saatana! Vittu Otto kertoo nyt! Olemme Otto-Pekalla sekä toiset ovat menneet Lammihoviin nauttimaan kalliista oluista. Pojat! Mä oon kännissä. Mites teillä menee? Oh. Miten niin minä olen Huntila? Ei mitään vittua ihan oikeesti. Oikeesti niinku ainoa, joka tää ei oo Huntila. Ja sitten mua, että mä oon Huntila. Joo, kyllä tässä täytyy sanoa, että ihan rehellisesti ottaen ihan onnistunut ilta on takana, että Siinä vertaa juhlitaan Anssin syntymäpäiviä. Nyt sitä kaljaa saat koppia.